Kiinnitä keskustelukumppanisi huomio ennen kuin alat puhua hänelle. Ota katsekontakti. Näköaisti tukee kuulemista. Huomioi, että kasvojen ja suun liikkeet näkyvät ja että tilassa on hyvä valaistus. Selkeä ja rauhallinen puhe, hyvä akustiikka sekä taustamelun vähentäminen tukevat kuulemista. Taustamelua voi vähentää sulkemalla ikkunat, ovet ja muut äänilähteet, kuten radio ja TV. Ryhmätilanteissa on huolehdittava, että yksi puhuu kerrallaan. On hyvä tarkistaa, että asia on tullut ymmärretyksi sekä tarvittaessa kirjoittaa asiat muistiin.